16 venttiilinen. Epäilen, että lähtekö käyntiin, kun tämä on seisut tässä koko talve. No niin, ei lähde. Pannaanpas lataukseen. Saataan merkitä, että akku on sökö. Erittääkö hakkeen uusi akku? Täältä löytyy uusi akku. Kymmenen milli avain. Vähän hapettuneempi. Hyvin se tänäkin. Tämä lähti hyvin. Pitää tuo irti. Mutteri talteen. Ja... Niin. Tuossa on kaava. Hankuukki. Se on siinä. Eikä missään minien. Pitäisikö siihen panna jotakin? Pannaan vähän sen jää siitä. No niin, sitten uusi startti kokeillaan. Mitä tämä uudella akulla tekee? Oho. Tässä varmaan joku tapahtui. Olisiko se syy tuossa? Oliko se tässä se vika sitten? No mihin se patteri meni? Tämäkin vielä on, että ei toimi. Patteri loppu. Mummo hoitaasi, joo. Niin lapsi kysyi, että saatko he katsoa Kulkuri ja Kaunotarja, mutta ei enää tänään pelkästään. Ei. Nyt se oli väärinpäin ja se tietenkin oli Murphyn laki. Toimikohan se nyt? Jännitys kohoaa. No niin, sitten voi. Lähti käyntiin, jes! Ja sielläkin käy.
Siinä on kilometri. Ei ole paljon. Taku- ja huoltokirja. Kaikki huollot tehty. Jakopää, hihna, uusittu. Tuossa on pientä vikaa, mutta muuten on ihan huippukunnossa. Niin, tällainen kahdella omistajalla on kaunotar massattu kaksilla renkailla. Siinä on toiset renkaat, vanteet vaan puuttu, mutta talvirenkaat, hyvät, uudet.